Entä jos lähtee kesken haastattelu? Ei, en usko. Miten niin? No ei, ei kyllä missään nimessä. Missä voit tietää? On ainakin no lähtenyt. No joo, mut silti. Ainakin uhannut. No joo, en, ei. Moi. Tänään meillä on studiossa vieras, jota syytetään vihan lietsomisesta lapsia kohtaan. Hän on perussuomalaisten varapuheenjohtaja Laura Huhtasaari. Ja Päkkärillä Huhtasaaren sähköistä tuolia liikuttelee esitun ikioma raati, opettaja, vihreiden kansanedustaja ja kokoomusflokkari. Ja tänään toistensa mielipiteitä yrittävät ymmärtää abortin vastustaja ja puolustaja. Puolustajana Vasemmistoliiton kansanedustaja Silvia Modig ja vastustajana opettaja Jasu Markkanen. Tervetuloa mukaan. Tervetuloa. Tervetuloa Laura Huhtasaari. Kiitos paljon. Twiitistäsi nousi valtava kohu, jota jopa BBC uutisoi. Ja sinun toiminnasta se on tällä viikolla tehty tutkintapyyntö poliisille. Keskustellaan kohta siitä, mistä on kyse, mutta katsotaan ensin, kuka tänään arvioi haastatteluasi. Kyllä vaan tällä Päkkärillä kanssani on vihreiden kansanedustaja Ozan Yanar, kokoomuslainen vlokkari Tere Sammanlahti ja Jyri Paretskoi, opettaja ja kirjailija. Ja te seuraatte nyt Laura Huhtasaaren haastatteluja. Teillä on valta. Te voitte nimittäin liikutella sähköistä tuolia näillä näppäimillä. Eli jos Laura Huhtasaarella menee teidän mielestänne huonosti, niin painatte näistä kahdesta. Ja jos hänellä menee hyvin, niin painatte näistä, jolloin tuoli liikkuu. Mihin osan aiot kiinnittää huomiota tässä haastattelussa? No, ajattelin kiinnittää huomiota siihen, että miten Laura vastaa näihin asioihin. Musta tilanne on aivan absurdi, että maalitetaan kouluja, lapsia ja yritetään kaventaa heidän sananvapauttaan. Musta tämä on täysin vastuutonta. Katsotaan, mitä hän vastaa. Näistä asetelmista lähdetään. Kiinnostava haastattelu tulossa. Annetaan estraadi Marjalle ja Laura Huhtasaarelle. Niin, Laura. Julkaisit Twitterissä kuvan lasten tekemästä kantaa ottavasta julisteesta. Ja tämän twiittisi seurauksena tälle koululle alkoi sadella vihapostia ja he joutuivat pyytämään paikalle vartijan. Miksi lietsoit vihaa lapsia ja koulua kohtaan? En ole lietsonut vihaa lapsia kohtaan enkä ketään muutakaan kohtaan, mutta se juliste lietsoi vihaa perussuomalaisia poliitikkoja kohtaan. Ja aikuisilla on aina viime kädessä vastuu, mitä koulu julkaisee. Kyse ei ole siitä, että onko tämä juliste syntynyt oppilaiden omasta mielestä opettajien aktivismin tuloksena, vaan se, että aikuiset kyllä, puhutaan tästä julisteesta vähän näin kuluttaa ja opettajien toiminnasta, mutta nyt kysyn ensin sinun toiminnastasi. Fakta on, että tämä koulu on saanut paljon vihapalautetta sinun toimintasi seurauksena. Tämä me tiedämme. Niin miksi julkaisit viestin, josta tiedetään, että seurauksena on vihaa lapsia ja vähintäänkin lasten lähiympäristöä turvallista koulua kohtaan? En aio katsoa vierestä, kun perussuomalaisista poliitikoista tehdään murhaajia koulun aikuisten siunaajilla. Kyllä lasten kantaan ottava juliste. Koulun aikuisilla ei ole ollut mitään tekemistä sen kanssa. Koulun aikuiset vastaavat aina viime kädessä, mitä koulusta julkaistaan. Ja tämä päätettiin julkaista Instagramissa koko maailmalle näillä tiedoilla, mitä on. Ja se tutkintapyyntö, minkä sinä tässä ohjelman alussa sanoit, niin sen on tehnyt vasemmistolainen politiikka vain kerätäkseen itselleen huomiota. Hän teki vuosi sitten Juho Eerolasta. Puhutaan nyt kuitenkin vaan sinun toiminnasta. Se ei sen koulun toiminnasta, sinun toiminnasta. Arvasitko etukäteen, että twiittisi tulee herättämään tällaista vihapalautetta? Jos haluat herättää yhteiskunnallista keskustelua, niin silloin asia kannattaa tuoda julkisuuteen. Ja tämä totisesti on sellainen asia, mistä meidän pitää keskustella. Mutta arvasitko etukäteen, että tämä twiitti aiheuttaa kärsimystä ja tuskaa näille lapsille, jotka ovat esimerkiksi tehneet sen kuvan? Millaista tuskaa tämä on niille lapsille aiheuttanut? Minulla ei ole mitään todisteita, että kukaan edes tietää, ketä nämä ovat. Arveletko todella, että jos julkaiset erittäin kielteisessä valossa viestin ja liität siihen lasten tekemän kuvan, ettei se millään lailla kosketa heitä? Mun mielestä on aika ilmiselvää, että se, että julkaiset kielteisessä valossa lasten tekemän kuvan, totta kai se koskettaa heitä, aiheuttaa heille kärsimystä. Vai ajatteletko toisin?
olen ainoastaan suunnannut kritiikkini koululle. Koulu on päättänyt julkaista lasten tiedot Instagram-tilillään. Minä en ole julkaissut mitään sellaista, mitä ei ole aikaisemmin ollut julki. No nyt kun tiedät toimiesi seuraukset, koko tämä viikko tästä on puhuttu ja tiedät tismalleen, että vihapalautetta on tullut kouluun, on tullut lasten lähiympäristöön, niin ajattelisin, että aika normaali reaktio tällaisessa tilanteessa lapsista välittävänä ihmisenä olisi se, että pyytäisit toimintaasi anteeksi, pahoittelisit sitä kärsimystä, jonka olet aiheuttanut Tampereella. Miksi et ole tehnyt näin? Jos tämä kuva olisi esimerkiksi tehty Ozan Yanarista ja hänet olisi yhdistetty terrori-iskuun, niin siitä. Tästä olisi julistettu kansallinen hätätila. Että tämä on käsittämätöntä, että syyllinen on perussuomalainen, joka koulun juliste on Laura, asiaton. Puhutaan siitä kohta. Mun kysymys oli se, että kun tiedät tämän palautteen perusteella, jota olet saanut, että ihmiset ovat saaneet vihapostia, heille on aiheutunut kärsimystä sinun viestistäsi, niin aika yleistä olisi, että tällaisessa tilanteessa pyydetään anteeksi ja pahoitellaan sitä aiheutettua kärsimystä. Miksi et ole toiminut näin? Minä ihmettelen sitä, että minkä takia koulun aikuiset eivät ota mitään vastuuta. He itse menevät lasten taakse. No nyt huomaan, että et vastaa tähän kysymykseen, mutta kysyn nyt, että kun tiedät tämän palautteen, tiedät mitä on tapahtunut. Tiedät, että siellä koulun rehtori ja opettajat ovat saaneet vihapalautetta. Haluatko pyytää heiltä nyt anteeksi? Minä haluan, että tästä syntyy laaja yhteiskunnallinen keskustelu, koska tämä poliittinen aktivismi kouluissamme on laajempi ongelma kuin pelkästään tämä juliste. Mitä sanot seuraajillesi, niille, jotka ovat tätä vihapalautetta sinne koululle lähettäneet? Minä en vastaa kenenkään ihmisen. Etkä halua antaa heille mitään viestiä? Eli saanko puhua? Joo, minä en ole vastuussa kenenkään ihmisen toiminnasta, mutta olen sitä mieltä, että en ole masinoinut ketään lähettämään vihapostia. En hyväksy vihapostia, en hyväksy uhkauksia, enkä mitään muitakaan laittomuuksia. Perussuomalaiset ovat laittomuutta ja rikollisuutta vastaan, ja me vaadimme tasapuolisuutta kouluihin. Nyt haluan vielä kysyä varmuuden varalle, että nyt kun tiedät, että näin on tapahtunut ja olet aiheuttanut kärsimystä joillekin ihmisille, niin edelleen et halua pyytää sitä anteeksi. Minä haluan, että tästä syntyy laaja poliittinen keskustelu ja minä toivoisin, että rehtori itse ottaisi vastuun siitä, että perussuomalaisista poliitikoista tulee tällaisia julisteita julki. Tämä tuli selväksi, et halua vastata. Puhutaan sitten siitä, vaikuttavatko lapset. Opettajat lapsiin kouluissa. Twiitissäsi puhuit siitä, että opettajat lainausviha puhuvat ja lietsovat ja kannustavat vihaan demokraattisesti valittuja poliitikkoja kohtaan. Ja tämän tekstin liität selvästi yhteen tiettyyn kouluun. Niin onko sinulla tietoa, että juuri tässä koulussa opettajat olisivat vaikuttaneet lapsiin? Jos minä olisin ollut opettajana, niin tällaista julistetta ei olisi koskaan julkaistu. Nyt en kysy nyt sitä. Kysyn sitä, että onko sinulla tietoa, että opettajat ovat tässä koulussa vaikuttaneet lapsiin vai ei ole? Tämä juliste on esimerkki siitä, että opettajat eivät ole vetäneet rajoja siihen, mihin olisi pitänyt vetää. Ja kuten minä siinä omassa viestissäni laitoin, niin tämä on paljon laajempi ongelma. Eli ymmärrän kouluissa ei saisi olla puoluepoliittista propagandaa, eikä kasvatusta, eikä asennemuokkausta. Ja sitä valitettavasti ei. On. Juu, kaikki ollaan varmaan samaa mieltä siitä, että semmoista ei pitäisi olla. Mutta siis nyt ymmärrän vastauksestasi, että et tiedä varmasti, että tässä koulussa olisi näin tehty. Jos tässä näkyy koulun aikuisten asenne, koska he eivät vetäneet rajaa tässä. Tässä ei ole mitään tekemistä lapsilla. Me ollaan tutkittu tätä asiaa aika paljon. Sinun mielestäsi olet kertonut, että olet saanut valtavasti palautetta siitä, että tällaista tapahtuu. Mutta me ollaan soiteltu ympäriinsä tutkittu asiaa. OAJ ei tunnista ongelmaa, opetushallitus ei tunnista ongelmaa. Tampereella opetusjohtajan tiedossa ei ole yhtään tapausta, jossa aikuiset olisivat näin koulussa toimineet. Niin miksi väität sellaista, jolle ei selvästi ole mitään näyttöä? No esimerkiksi meillä vanhat puolueet ei halua, että valta vaihtuu, niin tietenkään tähän ei haluttaisi millään puuttua, koska se, joka hallitsee nuorisoa, hallitsee tulevaisuutta. Joten tähän ilmeisesti ei haluta puuttua, mutta tämä ongelma on aivan selvä. Mutta siitä ei ole mitään näyttöä, niin kuin olen juuri kertonut. Itsekin lähetin sinulle juuri puhelinnumeron, olet soittanut eräälle lukiolaiselle pojalle, joka kärsii tästä. Kyllä, ja tätäkin piti sanoa, että sanoit, että sinulla on paljon palautetta, mutta kun me kysyimme sinulta, pystyit tuottamaan meille ainoastaan yhden. Et kysynyt kuin hänen puhelinnumeron. Ei, kyllä kysymme meidän
toimittaja lähetti sinulle kysymyksen, että voitko lähettää muita yhteystietoja, ja kenenkään yhteystietoja ei tullut. Niin, siis itse asiassa tämä ei pidä paikkaansa, että tänne ohjelmaan, ja eilen soitettiin siitä, ja minä sanoin, että minä en taatusti päivän, mutta ennen päivää pysty soittamaan tänne yleisöksi ketään sellaista. Siitä ainoastaan minulle itse asiassa soitettiin. Mutta kuten sanottu, niin tutkimus ja asiantuntijat ovat laajasti sitä mieltä, että tällaista ongelmaa ei ole. On joitain tapauksia kenties, ja ne on sitten ilmeisesti selvitetty puhumalla, mutta jos ongelma olisi laaja, niin siitä varmasti tiedettäisiin OAJissa ja opetushallituksessa ja muualla. Asia mutta ei ole välttämättä ollenkaan näin, että koska tässä meidän täytyy ottaa huomioon, että myös siellä toimii paljon poliittisia toimijoita, jotka haluavat, että tähän asiaan ei puututa. Viimeinen kysymys. Perussuomalaiset on yleensä puolue, joka kiivaasti puolustaa sananvapautta. Miksi tässä tapauksessa ette puolusta näiden lasten sananvapautta? Kysymys on siitä, että tämä demari apulaiskaupunginjohtaja itse sanoi, että oppilastöiden tulee olla hyvän maun mukaisia. Kyllä aikuisilla on vastuu, että kouluista tulee sellaisia töitä julki, jotka ovat hyvän maun mukaisia. Eli lasten sananvapauksilla ei ole tässä merkitystä teille? Silloin kun kohdistuu kritiikki perussuomalaisiin. Tässä ei ole kysymys lasten sananvapaudesta. Tässä on kysymys koulun aikuisten vastuusta ja hyvästä mausta ja puoluepoliittisesta sitoutumattomuudesta. Ja sitä tulee kouluissa vaalia. Kiitos Laura Huhtasaari. Kiitos. Huhhuh, melkoista tykitystä oli se, ja Laura Huhtasaari oli aika lailla siellä alhossa koko ajan, ja Tere Sammanlahti olisi yrittänyt laittaa häntä vieläkin alemmas jossain vaiheessa, mutta ei voi mennä maasta läpi. Osaan Janar, kommentit. Meillä on studiossa tämmöinen vastuuton populisti, joka ei kestä itseensä kohdistuvaa kritiikkiä, eikä pyydä anteeksi, kun hän on aiheuttanut koululaisille turvattomuutta. Ja tämä on aika absurdi tilanne, tämä on vastuuttomuuden huipentuma, ja kyllä tämä jättää sanottomaksi. Tere Sammanlahti. Mua harmittaa se, että Laura ei vastaa tässä kysymyksiin, kun tästä koko pintestä olisi päästy niin helposti, vaan sillä, että olisi pyydetty anteeksi. Anteeksi, että mä näin itsestäni aika karmeen kuvan, kellä tahansa meistä se menisi aika nopeasti tunteisiin. Reagoin selkäytimellä, tuli väärä valinta ja olen pahoillani, voidaanko palata yhteiskunnalliseen keskusteluun. Mutta mua ällistyttää, että Laura ei kykene pyytää anteeksi tätä. Mun mielestä siinä on selvä paikka parantaa. Jyri Paretskoi, sä et koskenut tuohon kertaakaan. Koskitko? Kaksi kertaa. Okei, mä katsoin, että se on vaan osaan siellä, joka liikuttelee. Miten kommentoit? Tiukka haastattelu, hyvin hiilostettu. Jäin odottamaan Lauran anteeksi pyyntöä, jota ei koskaan tullut. Aika arveluttavaa näin opettajana tuommoinen väite, että poliitikkojen pitäisi päästä sanomaan, mitä koulussa saadaan tehdä tai ei saada tehdä, tai neuvomaan, mitä meidän tulee tehdä siellä. Ei näin. Tätä ongelmaa koulujen politisointia, sitä ei tunnista OJ, opetushallitus, en minä opettajana, ei ne opettajatoverini, joilta olen kysellyt asiasta, niin ei. Tässä on siis koululle jouduttu hankkimaan vartija. Siellä on koulu saanut uhkailuja, ja hän ei pyydä anteeksi. Istuva kansanedustaja ei pyydä tämmöisessä tilanteessa anteeksi. Miten te kommentoitte? Täytyy muistaa nyt kuitenkin se, että Laurahan ei ole usuttanut ketään kenenkään kimppuun. Että mun mielestä Laura ei voida seurauksena. No kyllä, ymmärrän täysin. No siis jotenkin niin kuin, meillä on maailman parhaat koulut. Kun me mennään ulkomaille, kaikki puhuu suomalaisista kouluista. Meillä on maailman parhaat opettajat, meillä on fiksu nuoriso, jolle on annettu tehtäväksi tehdä tällaista yhteiskunnallisesti niin kuin puhuttelevaa tehtävää. Ja sitten yksittäinen poliitikko ottaa tietyn kuvan silmätikukseen, ja kyllähän se maalittaa samalla koulua ja näitä oppilaita. Ja siis sen seurauksena joudutaan hankkimaan vartija paikan päälle. Tämä on aivan käsittämätön tilanne. Jos joku poliitikko ei kestä kritiikkiä, sen ei pidä olla näissä hommissa. Se on näin yksinkertaista. On tosi mahtavaa, että meillä on nuoria, jotka on kiinnostuneita politiikasta. Ne haluaa vaikuttaa, ne haluaa olla yhteiskunnallisia. Tämä ei ole mikään oikea lääke sitten siihen saada näitä nuoria mukaan politiikkaan, että tulee tällaista painostusta suorastaan poliitikoilta. Ei kukaan uskalla enää ottaa kantaa, vaikka siihen pitäisi pyrkiä. Mitä näistä hänen kommenteistaan opettajana, että te opettajat lietsotte vihaa ja indoktrinoitte lapsille omia ajatuksianne? Ei missään nimessä pidä paikkaansa. Meidän toiminta ohjaa aika moni asia, ihan jopa meidän perustuslaista alkaen. Perusopetuslaki, perusopetusasetukset, valtioneuvoston asetukset, opetussuunnitelman perusteet. Se on hyvin tarkkaan säädeltyä ja määriteltyä se toiminta, mitä me tehdään. Toki mun on pakko sen verran keskeyttää, että kyllähän me nyt ollaan käyty vuosikymmeniä keskustelua siitä, että minkälaista aatteellista sisältöä koulussa siirretään lapsille, että meillä on edelleenkin kuitenkin uskonnon tunnit, jotka ei nyt ole niin ehkä tunnustuksellisia enää, mutta koululaitoksella on kuitenkin vastuu viiä vielä
piltit kirkkoihin ja muuta. Että mun mielestä nyt kuitenkin pitäisi ehkä keskittyä siihen itse asiaan, keskustelemaan siitä, että vaikka opettajakunta ei varmasti tahallaan eikä varsinkaan suurimmissa osin mitenkään indoktrinoi lapsia tai poliittista propagandaa kerro kouluissa, niin on meillä varmasti parantamisenkin varaa. Kyllä, meillä, meillä on myös kirjoitettu ihan opetussuunnitelman perusteisiin, että meillä täytyy olla arvokeskustelua ja meillä itse asiassa on yhteinen arvopohja opetussuunnitelmassa. Meillä on myös yhteiskunnallinen tehtävä, joka sekin on kirjattu. Meidän pitää edistää parhaamme mukaan tasa-arvoa, yhdenvertaisuutta ja oikeudenmukaisuutta. Ja silloinhan puhutaan filosofisesta keskustelusta. Kyllä, mutta meillä on yhteinen arvopohja. Jos miettii sitä, että tavallaan kuka vaikuttaa tavallaan opetuksen sisältöihin, se ei ole todellakaan poliitikot. Ei tämä voi olla sellainen huutokauppa, jossa niin kuin tietyt poliitikot alkaa maalittamaan ja alkaa niin kuin määrittämään, että mitä lapset saavat tehdä tai eivät saa. Jyri toi hyvin esille, siis tavallaan tämä aiheuttaa lapsissa turvattomuutta ja se lapsen sananvapauden kaventaminen ei ole hyvää kasvatusta. Mm. Meillä on, kuten sanoin, parhaat koulut, parhaat opettajat, niin meidän pitää antaa niin kuin lapsillemme niin kuin tavallaan paikka kukoista ja niin kuin tulevaisuudessa, jotta ne voi rakentaa kyllä, juuri tätä maata. Me jatkamme tätä keskustelua tämän ohjelman jälkeen Areena suorassa. Vielä ainakin 15 minuutin verran ja Laura Huhtasaari liittyy silloin seuraamme. Yes. Kiitos. Tällä viikolla sheriffit bongasivat parempaa tiedettä. Kansainvälinen tutkijakolmikko tehtaili täysin perättömiä ja höpö tutkimuksia ja sai näitä julkaistuksi arvostetuissa tiedejulkaisuissa. Näin on. Yhdessä julkaistussa tutkimusartikkelissa esitetään esimerkiksi, että miespuolisten valkoihoisten opiskelijoiden puheoikeutta pitäisi rajoittaa, se pitäisi estää kokonaan. Ja kaiken lisäksi opiskelijat pitäisi istuttaa lattialle kahlehdittuna. Ja toisessa tutkimuspaperissa esitetään, että koirat raiskaavat toisiaan koirapuistoissa keskimäärin noin kerran tunnissa. Ja että koirapuistot itse asiassa ovat kasvualustoja raiskauskulttuurille. Ja tämä kuulostaa tietysti täysin järjettömältä, mutta meni läpi. Meni läpi kollegoiden vertausarvioinnin ja meni läpi myös tiedealan arvostetuissa humanistisissa lehdissä. Ne julkaisivat niitä ja myös alan asiantuntijat kehuivat näitä artikkeleita. Olette tehneet hyvää työtä. Mielelläni hyväksyn artikkelinne. Ja jos tämä tuntuu teistä pahalta, niin miettikää hetki sitä, että osa näistä vertaisarvioijista on myös opettajina yliopistoissa. Aiheesta kertoi ensimmäisenä Suomessa Tekniikan maailma ja me tapasimme Tekniikan maailman päätoimittajan Reijo Ruokasen aikaisemmin tänä päivänä ja kysymme, että miten on mahdollista, että tämmöistä puppua menee oikeasti läpi lehtiin. Onko ne selkeästi puppua? Kun menet lukemaan sen alkuperäisen julkaisun, kun sitä lukee, niin se vaikuttaa siltä, että se on ihan vakavissaan tehty. Nykyisin on helpompi tietyissä julkaisuissa saada viestinsä läpi, jos on kovin ärhäkkä ja on valinnut aiheen sellaisen, että se puhuttaa yleisöä. Tämä ei liity pelkästään humanistisiin tieteisiin, vaan kyllä meillä on nähty myös luonnontieteissä tilanteita, jossa on päässyt läpi ihan täyttä soopaakin. Kyllä medialukutaitoa tarvitaan myös silloin, kun luetaan tieteellisiä julkaisuja. Kiitos Reijolle tästä. Ja ensi viikkona uudet sheriffiaiheet. No niin, tervetuloa sovintohaastatteluun. Me puhumme abortista. Tämä on aihe, josta tuskin saamme sovintoa tämän keskustelun aikana, mutta mä pyydän teiltä, että te kuuntelette toisianne, pyritte myös ymmärtämään. Me ei haluta rikkirepivää haastattelua, vaan me halutaan hyvää dialogia ja keskustelua ja kuuntelua. Pystyttekö siihen, mitä luulet Silvia Modig? Mä olen aivan varma, että me pystytään siihen. Jesu Markkanen, mitä kuulostaa? Kyllä, tarkoitus olisi. No niin, Yleisradio Yle julkaisi tänään aamulla ensimmäisen tutkimuksen suomalaisten aborttikannoista. Tästä kysyttiin, että hyväksyn abortin tietyin reunaehdoin, raskaus on saanut alkunsa raiskauksesta tai uhkaa äidin terveyttä ja en hyväksy aborttia. Ja vain 3% suomalaisista oli sitä mieltä, että en hyväksy kategorisesti aborttia. Eli Jesu Markkanen, sinä olet vähemmistössä nyt näinä aborttiajatuksesi. Miten sä kommentoit tuota tutkimusta? No se on ihan totta, että vähemmistössä olen, mutta oli oikeastaan tyrmistyttävän myönteinen yllätys tuo tutkimus. Siis se keskimmäinen kategoriahan oli oikeastaan
että kiellän abortin muissa tilanteissa kuin raiskatuilta ja sitten tämmöisiltä henkeä ja terveyttä uhkaavilta tapauksilta. Mm. Eli 28% suunnilleen suomalaisista, reilu neljäsosa vastaan tulevista, on kuitenkin sitä mieltä, että abortissa tehdään jotain sellaista, että se ei kuulu naisen valinnanvapauden piiriin. Ja sehän on siis nelinkertainen määrä ihmisiä siihen nähden, ketkä äänesti vaikka Vasemmistoliittoa viime eduskuntavaaleissa. Se on enemmän isompi prosenttiosuus kuin yhdenkään poliittisen puolueen saama. Silvia, miten kommentoit? No mä oon silmiössä siis, mä olin kans yllättynyt, mutta ehkä eri syistä tai eri fiiliksellä. Mutta siis uutinenhan tässä on se, että niin moni on oikeasti valmis rajoittamaan aborttioikeutta. Että hän otsikoitiin mun mielestä vähän harhaanjohtavasti, että vain 3% vastustaa niin kuin aborttia, vaan kun se on oikeasti juuri niin kuin Jasu sanoi, että siellä on iso osa, jotka on sitä mieltä, että vain poikkeustapauksissa olisivat valmiita rajoittamaan aborttioikeutta itse asiassa aika radikaalisti. Ja se oli mulle yllätys. Onko naisten oikeudet jotenkin uhattuna? Sä osallistuit viime viikolla, Silvia Modig, aborttia puolustavaan mielenosoitukseen. Jos ette julistitte, että naisten oikeudet uhattuna, niin miten niin? No se oli musta ihan selvää, että siis mä olin tosi yllättynyt, että vuonna 2018 Suomessa pitää järjestää mielenosoitus aborttioikeuden puolesta. Mä oon saanut kasvaa naiseksi maassa, jossa naisten oikeuksia on koko ajan pyritty edistämään. Mutta ei mikään ole itsestään selvästi pysyvä, ei kehitys kehity itsestään. Meillä pitää niitä hyviä arvoja, joita on paljon yhteiskunnassa, niitä pitää jatkuvasti puolustaa, niitä pitää jatkuvasti pitää yllä. Me ei voida koskaan hellittää ja ajatella, että nyt maailma on valmis, että nyt meidän tarvitsee enää tehdä mitään. Minkä takia sä, Jasu Markkanen, vastustat aborttia? No mulla ei ole henkilökohtaisesti mitään tarvetta tai halua kontrolloida toisia tai rajoittaa heidän valinnanvapauttaan tai sortaa naissukupuolta. Mulla abortissa on vain yksi ongelma. Ja jos se ratkaistaan, niin niin monta aborttia kuin vaan ihminen tahtoo antaa mennä. Se ei ole umpisuolen poistoa kummempi juttu. Eli mun mielestä on perusteltua kaikilla mahdollisilla tasoilla väittää, että täällä kohdussa on arvokas, suojeltava ihmisyksilö. Ja sen tähden, niin jos mitä tahansa muuta vähemmistöryhmää ruvettaisiin järjestelmällisesti surmaamaan ja sanottaisiin sitä terveydenhuolloksi, niin mulla olisi mielestäni velvollisuus ottaa siihenkin kantaa. Tuo on tosi kovaa puhetta, kun sä puhut järjestelmällisestä surmaamisesta. Miksi sä käytät tämmöistä kieltä? No eikös tämä järjestelmä heitä surmaa äidin pyynnöstä? Mitä vastaa Silvia Modig? Mä en pysty ikinä ajattelemaan, että abortti olisi kuin umpilisäkkeen poisto. Mä en usko, että abortti on koskaan kenellekään helppo ratkaisu. Mutta itse mä ajattelen, että aborttioikeus on keskeinen osa naisten oikeuksia. Ilman aborttioikeusta ei toteudu oikeus päättää omasta kehostaan. Sitten tässähän me varmaan on just niin kuin sä sanoit, että sä ajattelet, että sikiö on lapsi. Kyllä. Heti alusta. Tai musta ihminen. Ihminen, niin anteeksi, jos lainasin sua väärin. Mm-hmm. Musta siihen ei ole mitään yksiselitteistä ratkaisua, että milloin sikiöstä tulee ihminen. En mä osaa vastata siihen. Mä en pysty ajattelemaan, että hedelmöittynyt munasolu on ihminen. Mä pidän meidän tämänhetkistä aborttilainsäädäntöä hyvänä ja mun mielestä siinä asetettuja rajoja toimivina. Siinä onkin yksi pointti, joka mulla nousi mieleen tuosta tutkimuksesta, eli se ylimmäinen pylväikkö, että 71% hyväksyy sen varauksetta. Niin mä luulen, että vastaajat ei ole ihan ymmärtänyt, mihin he vastaa, vaan on ajatelleet, että mä hyväksyn abortin sellaisena kuin Suomen lainsäädäntö sen nyt sallii. Et veikkaan, että kovin harva on valmis, jos näkee 8 kuukautta vanhan sikiön kohdussa ja ne aborttipihdit, niin on valmis sanomaan, että joo, naisen valinnanvapaus. En usko, että sinäkään kannattaisit abortin vapauttamista täysin. Meillähän on 12 viikkoa on se raja, ja meillähän ei ole siis vapaa tai aborttia. Meillähän on tietyt rajoitteet abortille. Käytännössähän sen saa ennen 12 viikkoa, kun sitä pyytää. Mutta varoitan, että se ei ole mikään sellainen automaati, että sä kävelet vaan terveyskeskuksesta läpi ja se on tehty, vaan ihminen pysäytetään miettimään sitä valintaa. Että onko tämä nyt se valinta, joka on minulle oikea tässä tilanteessa. Mutta että sullakin tulee raja vastaan jossain kohtaa jo kauan ennen syntymää. Että me ollaan oikeastaan samaa mieltä siitä, että aborttia tulee rajoittaa lainsäädännöllisin keinoin. Koska jossakin vaiheessa... Eikö sun mielestä abortti pitäisi kieltää? No eikös se ole, kieltäminen on rajoittamista lainsäädännöllisin keinoin. Oletko sitä mieltä, Jasu, että missään tilanteessa, esimerkiksi jos raskaus uhkaa äidin henkeä, niin aborttia ei saisi tehdä? No sellaisessa tilanteessa on oikeastaan kyse enemmän siitä, että me yritetään pelastaa yksi ihmishenki, kuin että molemmat menehtyy, koska tyypillisesti äiti kuolee ja se lapsi siellä kohdussa kuolee myös. Niin tässä yhteydessä se on lääketieteellisesti, eettisesti ja muilla tavoin perusteltua. Ja raiskauksen uhreja on alle promille näistä vuosittain Suomessa tehtävistä aborteista. Eli jos ne hyväksymällä saisin kaikki ne muut sikiöt pelastettua. Silvia Modig, 90% aborteista tehdään sosiaalisista syistä, eli siis muista syistä kuin esimerkiksi terveydellisistä, vaikkapa taloudellisista syistä. Niin mitä sä ajattelet näistä?
Onko se ihan ok tehdä abortti ihan milloin tahansa? Se on jokaisen oma ratkaisu ja yksilön oma valinta. Mä en lähde moralisoimaan ketään. Mutta mä en usko, että kukaan meistä haluaa, edes meistä, jotka kannatetaan ja puolustetaan aborttioikeutta, että abortteja tehtäisiin enemmän. Ei, tietysti pitää pyrkiä siihen suuntaan, että yhä harvemmin semmoiseen tilanteeseen joudutaan. Se tapahtuu hyvällä seksuaalivalistuksella, se tapahtuu sillä, että ehkäisy on saatavilla. Kotikaupungissa Helsingissä niin tehtiin nyt päätös, alle 25-vuotiaille taataan ilmainen ehkäisy. Me nähdään tilastoista, että nämä on ne keinot, millä me saadaan aborttien määrä vähenemään, kun ei-toivottujen raskauden määrä vähentyy. Ja tämä haluaisin vielä Jasulle kysyä, että mulla on... Että mä ajattelin näin, että jos vastustaa aborttioikeutta ja haluaisi kieltää abortin, niin eikö silloin sellainen ihminen myös toivo, että aborttia tehtäisiin vähemmän, eikö niin? Kyllä, siitä me ollaan ihan samaa mieltä. Mutta kun me katsotaan tilastoja esimerkiksi maailmalla, niin abortin kieltäminen ei lopeta aborttia. Itse asiassa me nähdään monissa maissa päinvastoin, että kun abortti on kielletty todella tiukasti, niissä maissa tehdään itse asiassa vielä enemmän abortteja. Mä itse ajattelen, että se johtuu siitä, että semmoisissa maissa ei sit varmaan myöskään panosteta seksuaalivalistukseen samalla tavalla kuin meillä, tai tarjota ehkäisyä tai kerrota nuorille tytöille, nuorille naisille, että nämä ovat sinun oikeuksia, saat itse suunnitella perheesi koon ja valita, milloin haluat tulla raskaaksi tai saada lapsi. Meillä on varmaan eri tilastot. Mä olen käsittänyt niin, että niissä maissa, joissa on alun perin perusteltu, että nämä takakujilla tapahtuvat henkariabortit täytyy saada loppumaan, että sitä täytyy tehdä turvallinen ja laillinen, niin sitten kun abortti on vapautettu, niin se on lisännyt tapahtuvien aborttien määrää. No, mutta... Eli ei ainoastaan ne naiset, jotka siellä olisivat sen muutenkin tehneet, riippumatta siitä, turvallitaanko se vai ei, vaan suuri määrä muitakin. Naisia joka tapauksessa kuolee ympäri maailmaa laittomien aborttien seurauksina. Tuhansia ja tuhansia. Mitä sä ajattelet heistä? No, se on tietenkin kamala tragedia. Että ihminen ajautuu siihen pisteeseen, että hän on valmis näin epätoivoisin keinoin surmaamaan lapsensa. Että hän ottaa riskin kuolla siinä itse. Niin sehän on valtava inhimillinen tragedia. Mutta ei se ole perusteluna kovin kestävä, koska ei me olla valmiita missään muussakaan yhteydessä tekemään suurta moraalista vääryyttä turvalliseksi yhteiskunnan keinoin, jotta se henkilö, joka aikoo tehdä tämmöisen jonkun väärän teon, niin välttyisi itse vahingolta. Eli kyse on taas vaan siitä yhdestä asiasta, että onko siellä kohdussa arvokas ihmisyksilö, joka ansaitsee suojelua ja puolustamista. Tähän ei missään tapauksessa ole helppo kysymys. Tämä ei ole mustavalkoinen kysymys. Tässä voi olla perustellusti montaa mieltä. Siellä on naisen oikeudet ja sitten siellä on syntymättömän lapsen oikeudet. Niin ymmärrätkö sinä, Silvia, esimerkiksi Jasun kantaa millään tasolla? Mä kunnioitan Jasun oikeutta omaan vakaumukseensa ja omaan mielipiteensä, mutta uskonnonvapaus, mielipiteenvapaus on aivan keskeisiä arvoja vapaassa yhteiskunnassa. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän pitää kunnioittaa toisiamme ja toistamme mielipidettä, vaikka olisimme eri mieltä. Mutta mitä tulee näihin käytännön ratkaisuihin abortista, mitä tulee käytännön ratkaisuihin, miten me yhteiskunnan teemme, niin siitä me ollaan eri mieltä. Jasu, ymmärrätkö sinä Silviaa millään tasolla? Totta kai, mun mielestä me ollaan monesta asiasta samaa mieltä. Siitä, että abortti ei voi olla niin kuin semmoinen vapaasti saatavilla oleva asia ihan sinne 9. kuukauteen syntymään saakka, vaan jossakin siellä kulkee se raja, mutta me vedetään se eri paikkaan. Ja me ollaan molemmat sitä mieltä, että sellainen maailma, jossa yksikään nainen ei koskaan joutuisi tilanteeseen, jossa hän kokee, että hän joutuu tekemään abortin, niin on paljon parempi paikka semmoinen maailma kuin tämä, missä me nyt ollaan. Arvatkaa mitä? Me jatketaan keskustelua ohjelman jälkeen tuolla takahuoneessa Areenan puolella. Mä kiitän teitä. Tää ei ole helppo aihe. Ihanaa, että pääsitte. Kiitoksia. Keskustelu jatkuu vielä. Kiitos tosi paljon. Kiitos Silvia. Kiitos teille. Ja kiitos teille, hyvät katsojat. Tässä oli tämän viikon Sannikka et Ukkola. Ja niin kuin Sanna just sanoi, niin meillä jatkuu keskustelu Areenan puolella heti tämän lähetyksen jälkeen. Kyllä vaan, ja muistakaa katsoa perjantai-ohjelma uutisten jälkeen. Siellä puhutaan erilaisista lapsista. Mukavaa illan jatkoa. Moikka! Mun mielestä sun haastattelu. No niin, nyt jatkuu aborttikeskustelu. Kuunteliko te sitä? Kyllä. No, hyvä keskustelu, sanoi Laura Huhtasaari. Minkä takia? Todella hyvä keskustelu. Mun mielestä siinä molemmat
perusteli hyvin kantansa ja mä tykkäsin tuosta keskustelusta todella paljon. Paljon, että ihan mukava tutustua sinunkin. Silviähän mä jo tunnenkin, mutta ihan hyvä. Tuo on tosi vaikea kysymys. Mä ajattelin, että mä oon vähän niin kuin nielassut sen aborttikannan, mitä nyt ylipäätään on ja Suomen lainsäädännön. Mutta sitten yksi ilta mä olin kotona ja mä olin todella niin järkyttynyt ja mietin sitten, kun mä katsoin, että Tanskassa 77% down-lapsista aportoidaan. Niin sitten mä rupesin miettimään, että hei, tää on haluttu lapsi. Tätä on odotettu lapsi ja sitten 77% down-lapsista aportoidaan, niin mulle tuli itselle semmoinen hirveän paha mieli. Ja sitten mä rupesin miettimään, että onko tämä nyt ihan niin kuin pitää. Että, no, joo. Mitäs sanoo Ozan Yanar? Millä mielellä kuuntelit? Naisten oikeudet on niin keskeisiä, että totta kai niin kuin abortti on jokaisen naisen oma niin kuin oikeus. Itse asiassa tuossa äsken mietin sitä, että onkohan mitään lainsäädäntöä tässä maailmassa, joka kaventaisi miehen tavallaan niin kuin, jollain tavalla itsemääräämisoikeutta. Meidän translaki. Se on päästämään itse omasta kehostaan. On paljon muitakin. Kyllä. No siis mun mielestä on keskustelu, niin ilo seurata kahden fiksu ihmisen, vaikka erimielisenkin, niin keskustelua. Ja, tämä oikeastaan mun mielestä paalutti. Niin oli, mä mietin rauhallisuudesta. Mun mielestä tämä nyt paalutti aika hyvin sen, että me tajutaan niin kaikki tässä aborttiasiassa olla jonkin verran tekopyhiä. Tavallaan, että se rajanveto on niin äärimmäisen vaikeeta. Että ei tässä semmoista yhtä totuutta löydy. Että tavallaan mä niin ymmärrän Jasun näkemyksiä, vaikka itse on tietysti sillä kannalla, että abortti oikeasti tulee säilyttää ja Suomen aborttilaki on tällä hetkellä varmasti niin riittävä. Jos joku pystyy sen perustelemaan paremmin, niin fine, sitä voidaan varmasti muuttaakin. Mutta mä kiitän teitä siitä, että me saatiin tästä kiitoksia, koska mun mielestä tämä on niin semmoinen viesti, mikä meidän pitää yhdessä antaa. Että vaikka olisi kuinka eri mieltä asioista, asioista pitää voida keskustella asiallisesti, kantansa perustellen ja toista ihmistä kunnioittaa. Jos mäkin kerkesin tässä nyt saamaan pari vihapostia sen takia, että mä puolustin tämän ohjelman valintaa kutsua Laura Huhtasaari vieraksi. Ja mä en nyt sitten tiedä, kuinka iso loukkaus on se, että sanotaan persuksi, mutta että mua myös niin kuin se on kutsuttu persuksi tänään. Niin. Joo. No niin, vasemmistoliiton kansanedustaja. Mä taas ajattelen, että jos sä oot sitä mieltä, että joku aihe tai joku ihminen, että sitä ei saa kutsua niin kuin keskusteluun, niin se on musta sensuuri. Se on musta demokratiaa. Ja mun mielestä, niin kun mä oon eri mieltä, mun mielestä Laura toimit väärin. Mä oon ehdottomasti eri mieltä siitä, miten sä toimit niiden lasten suhteen. Mun mielestä poliitikon ja aikuisen ihmisen pitää kestää kritiikkiä ja yhden koulun oppilaiden maali on väärin, mutta juuri siksi mä haluan, että toimittaja käy tiukan haastattelun ja keskustelun, että mä kuulen, miten sä oot kelannut sen, mitä sä ajattelet siitä, ja mä saan toimittajan suulla esitettyä ne kysymykset, joihin minä kaipaan vastausta. No. Ainoa, että tuo mediaksi. Nämä lapset on kaikki muut paitsi minä. Mä en ole koskaan näitä lapsia puhunut. Ei, Laura, sä oot yksi Suomen tunnetuimpia, seuratuimpia kansanedustajia ja poliitikkoja. Sulla on ihan mielettömän iso näkyvyys sun mielipiteille. Aivan toista luokkaa kuin yksittäisellä luokalla tai yksittäisellä koululla. Ja silloin kun sä jaoit, mähän olisi ikinä kuullut koko kouluoppilaiden duunista, ellei sä olisi jakanut sitä. Ja se on se vastuu, minkä sä mun mielestä tässä siis nyt kierrät. Koulu on jakanut se, ja kouluhan ei voi silloin, kun koulu tekee päätöksen, jakaa jonkun, että mihin se laajenee. Mutta eihän siitä seurannut mutta siis se, joka jakaa sen nettiin, on vastuussa siitä, että silloin kuka tahansa voi siitä huomata. Esimerkiksi minä, kun minä olen siinä kuvassa. Anteeksi, sä olet seuratoimista kansanedustajista Twitterissä. Kyllä sä nyt varmaan tiedät, että minkälaista porukkaa osa sun seuraajista on. He ovat hyvin aggressiivisia ja ne lähtevät. Jos sä nostat sinne jonkun koulun, jossa on vielä niin oppilaa, koulun nimi ja oppilaiden nimi, niin se on ihan eri asia, kuin jos se on siellä jossain niin Instagramista, jossa ei näe kukaan. Eli kyllähän sun täytyy tämä ymmärtää. Ja nythän me tiedetään se, että näin on, että silloin siitä ei noussut mitään vihaa, mutta nyt nousi. Niin, tämä juliste oli nyt siis vihapuhetta minua kohtaan. Ja kouluhan ei voi päättää, että mihin se päätyy, jos ne laittaa sen julkisuuteen. Ja kyllä mulla on oikeus puuttua siihen, että jos minusta koulu toimii väärin. Miksi sä sotannut koulun nimeä? Haluaisit jotenkin kostaa sille koululle? Vai miksi sä tavallaan peittänyt sitä nimeä ja oppilaiden nimeä? Koulu oli itse julkistanut nämä tiedot. Siis koulu kyllä, oli itse julkistanut sen, että se nämä asia, tiedot. Jos minä julkaisen Yleisradiossa jotain asiaa, joka on jossain netin nurkassa, niin se on kaksi täysin eri asiaa. Ei niitä voi rinnastaa. Saanko mä en julkaissut mitään, mitä ei ole ollut julkista. Ja koulu on itse ollut omalla nimellään julkistaa tämmöisen työn. Laura, saanko mä kysyä sulta kaksi kysymystä? Mä en voi ymmärtää, että miksi. Toinen kysymys on se, että ensimmäinen kysymys siis on se, että
kun tätä sun seuraajakuntaa on lähtenyt tuonne kostoreissulle, niin onko nää missään vaiheessa ajatellut, että nää sanoisit vaan, että hei, että kyse ei ole nyt, niin kuin, että kenenkään ei täydy mennä sinne. Se ei ole sun vastuulla, mutta onko nää ajatellut sanoa julkisesti, että hei, jättäkää se koulu nyt rauhaan tai selvitetään sun ja koulun kesken. Sanoin kyllä haastatteluissa, sanoin näin, että en hyväksy minkäännäköistä vihapuhetta enkä ala-arvoista käytöstä, mutta kysyä saa ja kyseenalaistaa saa. Ja kyllä minäkin saan suuttua jostakin asiasta, mikä on väärin. Eikö kyseenalaistanut sun näkemyksiä? Joo, nyt ei ole kysymys lapsista, vaan koulun aikuisten lapset vastuusta. Tekivät. Lapset tekivät. Lapset pois, te tuotte lapset keskusteluun, ei, eikä puhuta, mikä on koulun tehtävän. Perussuomalaiset, jotka jatkuvasti saarnaa siitä, että pitää olla sananvapaus. Te haluatte julkaista jotain Muhammad-pilopiirroksia, jotka loukkaa ihan valtavasti ihmisiä. Te loukkaannutte Ville Rannalle, joka tekee teistä pilapiirroksen. Ja olette tekemässä siitä reklamaatioita, niin sitten kun lapset tekee jotain, niin te lähdette oikeasti sensuroimaan tai haluatte sensuroida ja usutatte tällä tavalla kansanjoukot heidän kimppuunsa. Nyt on sellainen asia, että jos minä opettajana nyt sitten, jos lapsi tekee työ, missä islam leivataan pedofilia uskonnoksi tai esimerkiksi joku maahanmuuttajapoliitikko leimataan terrori-iskun tekijäksi, niin se on ihan ok, että minä julkistan sen sitten koulun aulassa seinällä ja Instagramissa joka paikassa. Näinkö se on? Sehän puhuivat teidän politiikastanne, Suomeen vai kuoleen. Ja tämä on ihan validia kritiikkiä. Anteeksi, nyt vaan teillä on tiukka maahanmuuttopolitiikka. Onko päinvastoin validia kritiikkiä? Tämä kutsutaan nimellä väärä dikotomia. Että sieltä ihmisiä saattaa Vaihtoehdot tässä kysymyksessä eivät ole, että ne tulee joko Suomeen tai sitten ne kaikki hukkuu Välimereen. Joten tämä on väärä dikotomia. Mutta se on mun lasten se oli näkemys asiasta. On. Kyllä. Onko oikeus esittää siis se vai ei? Mä haluaisin tähän esittää seuraavaksi sitten opettajan näkökulma tähän. Opettajan näkökulma tässäkin. Kyllä meidänkin koulun käytävillä on runsain määrin erilaisia kantaa ottavia postereita. Välillä ne on hyvin typeriä, hyvin mauttomia, niin kuin tämäkin oli. On eri asia kysyä, että pitikö tästä nyt reagoida näin, ja eri asia kysyä, että olisiko opettajan velvollisuus tämmöisen klassisen hyvekasvatuksen puitteissa edellyttää jonkinlaista vastuullisuutta ja hyvää makua sillä työllä. Koska koulun tarkoituskaan on valmentaa tulevaa elämää varten, ja eivät he voi aikuisina ihmisinä tehdä tämmöisiä postereita joutumatta siitä sananvapaudestaan tilille. Miksi me opetamme heitä 15-kesäisinä käyttämään sananvapauttaan näin? Eli sun mielestä taide ei pidä olla vapaata? Hän se taidetta ollut, se oli kantaa ottava posteri. Totta kai se on taide. Se oli varmaan, olettaisin, että se oli tämmöinen tarkoituksella kantaa ottava. Käsittääkseni siinä oli tarkoituksena tehdä julista, joka ottaa kantaa, ja se todennäköisesti totta otti kantaa. Siinä oli kolme sanaa, muutama hyvin valittu kuva, ja millaisen kohdallisessa aikaan. Tämä osoittaa, että sanoilla on aivan valtava voima. Tämä osoittaa ainoastaan kaksinaismoralismin ja kaksinaistandardismin, koska me kaikki tiedämme, että maahanmuuttajapolitiikkoja ei voi yhdistää terrori-iskuun, ilman että siitä oikeasti tulee valtava mekkala, ja koulun aikuiset joutuvat asioon. Niin siis mä mietin, kun siis nyt Laura on omaksunut tämän yhden tällaisen lainin, jota hän toistelee varmaan ulko-opit ennen tätä ohjelmaa, mutta se ei vaan toimi. Jos mä olisin saanut jonkun tavallaan, jos musta olisi tehty joku tietty juliste, niin no mitä sitten? Tavallaan, että jos tavallaan kritiikki ei koskaan tunnu hyvältä, mutta poliitikkona sun pitäisi varmaan tietää, että kritiikki on meidän työn tavallaan suola. Sun pitäisi tavallaan olla ihan niin kuin normaalissa kanssakäymisissä yhteiskunnallisen poliittisen kritiikin kanssa. Ja teidän poliittista tavallaan linjanne tässä kyseenalaistettiin. Mä ehkä katsoisin peiliin ja pohtisin, että okei, että minkä takia ihmiset ajattelee minusta tällä tavalla. Mutta tavallaan että niinku yritetään vielä keskustelua johonkin maahanmuuttajapolitiikkaan ja sumuttaa sitä ja alat käyttää vielä mun nimeä. Sen sijaan, että sä ottaisit vastuun siitä, että lapset on turvattomassa tilassa olleet. Mäkin sain tänään viestin yhdeltä äidiltä, jonka tytär on ollut siinä koulussa. Ja kyllä he niinku ihmettelivät tätä, että lapset on tällä hetkellä. Siis niillä on todella paljon kysymysmerkkejä mielessään. Sä et myöskään pyydä anteeksi, kun sult kysytään suoraan, että onko tämä turvattomuuden tavallaan luominen nyt ok. Ja sit sä yrität sumuttaa keskustelua, viedä johonkin ihan eri niin kuin sfääreihin. Ja kyllä toi oli... Ja mä sanon, että jos mun oppilaat tekisi esimerkiksi sinusta tällaisen vastaavanlaisen, niin mä en antaisi sitä julkaista. Enkä mä tiedä, miten sä siihen reagoisit, mutta mä en antaisi. Te olette kovia puhumaan sananvapaudesta. Nyt on Tereen vuoro.
Siis kun musta tuntuu, että kun tämä keskustelu on jankannut jatkuvasti koko ajan paikallaan, me ei löytä niinku minkäänlaista ratkaisua, eikä me puhuta itse asiasta. Me puhutaan nyt Laurasta ja Lauran persoonasta. Ja mun mielestä, niinku, että Lauralla on siinä mielessä kyllä pointti, että entä jos sillä koulun seinällä olisi ollut juliste, jossa olisi implikoitu, että olisi hyvä, että kaikki maahanmuuttajat vaikka heitetään Suomesta pois. Niin väittääkö joku, ettei sitä rehtoria tällä hetkellä ajattaisi virasta ulos? Kuinka moni teistä? Kiitos. Mihin me vedetään se raja? Joku me sanotaan, että kaikki on koulussa ok ja se on fine. Mm-hmm. Tai sitten me ruvetaan etsiä sitä rajaa, että missä me mennään. Otetaan selvää tästä. Niin. Viitatkaa. Kuinka monen teidän mielestä olisi ok, että koulun seinällä olisi juliste, jossa voimakkaasti otettaisiin kantaa maahanmuutto kielteisen politiikan puolesta? Se, joka on sitä mieltä, että kyllä, niin käsi... Niin. Jos siinä käskettäisiin hukuttaa kaikki maahanmuuttajat sinne... Ei vaan tarkoittaa niin Suomea. Se olisi mautonta. Niin. No, jos olisi vaikka toisinpäin, jos annettaisiin ymmärtää, että itse asiassa se, että vihreät olette maahanmuuttomyönteisiä, niin se itse asiassa aiheuttaa sen, että tänne tulee pakolaisia veneellä ja sitten he kuolee. Eli jos näistä toisinpäin, vihreät olisi siinä kuoleen puolella ja perussuomalaiset olisi Suomeen puolella, niin kuka teistä hyväksyisi tämän posterin kouluseinällä? Ei kukaan tietenkään, sitten on se kauhean meteli. Uskoako? Aika hämmästyttävää muuten, jos kukaan teistä ei... Siis tavallaan vihreä kansanedustaja maalittaisi koulun. Laittaisi trollit tavallaan. Tämähän on taas ihan eri asia. Nyt se asia oli se, että jos tämä juliste olisi ollut toisinpäin, jos joku olisi tehnyt, joku oppilas olisi tehnyt sellaisen tulkinnan, no ihan samat. Jos olisi sanottu, ihan samat. Miten siinä olisi sanottu? Jos mä mietin nyt, niin kuin musta on tosi hyvä kysymys, ja siihen on tosi vaikea vastata. Mulle se riippuisi siitä, mitä siinä sanotaan. Jos siinä olisi just sanottu. Nämä lapset on nähnyt nyt pari vuotta uutiskuvia Välimereen hukkuvista ihmisistä. Ne on seurannut Suomen kiristyvää turvapaikkapolitiikkaa. Ne on seurannut julkista keskustelua siitä, missä Suomi ihan oikeasti palauttaa ihmisiä vaarallisiin maihin. Maihin, joita muut maat pitää niin vaarallisina, että sinne ei palauteta ihmisiä. He otti siihen kantaa. Eli se on jotenkin kiinni siitä, että miten he se ilmassa. Mä oon ollut objektina erilaisissa koulujen tehtävissä. Ja joskus on oppilasporukka, joka ei yhtään ymmärrä vasemmistolaista maailmankuvaa. Ei ymmärrä yhtään mun ajatuksia, kokee mun vasemmistolaisen agendan huonoksi ja haitalliseksi. Ja mut on silloin kuvattu jossain yhteydessä, että mä ajan vapauksien riistämistä, mä ajan suunnitelmataloutta, mitä ikinä nyt voi olla. Ja vähän ei se pidä paikkaansa, mutta se on heidän niin kuin kokemuksensa. Ja silloin, jos mä loukkaantuisin tai ajattelisin, että joku tämmönen antaa väärän kuvan minun politiikasta, niin mä argumentoisin sitä vastaan. Mä kertoisin, että en mä ajan näin asioita koska. Eli ja perustelisin kantani. Mutta se riippuu ihan, mitä siinä sanotaan. Mutta tämä konteksti, ne on nähnyt niitä hukkuvien kuvia. Me ollaan nähty kuvia pienistä lapsista hukkumassa rannalla. Ei se voi vaikuttamaan sen, että ei kävis. Että se on hyvin tarkkaan pitäisi miettiä. Mä en ole moraalivartija. Minä en päätä. Muistakaa, hyvät ihmiset, me puhutaan lapsista. Ne vasta opettelee muodostamaan omaa identiteettiä. Ne harjoittelee, ne koittaa miettiä, että miten ne rakentaa maailmaa, mitä ne ajattelee itsestä, mitä ne ajattelee muista, mitä ne ajattelee maailmasta, mitä elämä niiden mielestä on. Ne harjoittelee, ei ne voi osata vielä. Niille pitää antaa mahdollisuus epäonnistua, yrittää ja kokeilla. Jos tulee tällainen nyt sitten, että lapsi, joukko, ryhmä on tehnyt tällaisen posterin, tehtävän anto on nyt ollut tällainen, että tehkää vaikuttava juliste. He ovat tehneet sen. Nyt jos tulee tällainen höykytys, niin tämä voi vaikuttaa lapsiin sillä tavalla, että he ei välttämättä uskallakaan sitten tuoda enää mielipiteitään esille samalla tavalla kuin ennen. Ja siihen me pyritään rohkaisemaan lapsia. Olisit sä, Jyri Paretsko, olisit sä julkaissut sen kyseisen posterin? Tämä nyt menee tämmöiseksi jossitteluun, mutta niin. Mä oon nähnyt aika monenlaisia postereita ja julisteita. Ja erittäin hyviä. Useimmiten niissä otetaan kantaa johonkin lapsia ja nuoria sillä hetkellä erityisesti kiinnostaviin tai huolestuttaviin asioihin, kuten ilmastonmuutokseen tai rasismiin tai jotkut tekee tupakan poltosta tai muusta. Mutta tässä otettiin selkeästi henkilöitä mukaan. Todennäköisesti olisin tässä vaiheessa, että sanoit, että jos te haluatte ottaa jollakin tavalla kantaa tähän politiikkaan, ottakaa kantaa, mutta jättäkää siitä sitten henkilöt pois. Mm. Meillä on, rakkaat ystävät, minuuttiohjelman aikaa jäljellä. Jasu, viittasi vielä, annetaan sinulle viimeinen puheenvuoro. Kiitoksia. Puhuttu niin paljon lasten oikeuksista. Niin. Saanko sanoa sanasen naisten oikeuksista? Saat. Ihana. Kiitoksia. Tuossa graafissa, joka julkaistiin sen Yle-tutkimuksen perusteella, niin siitähän kävi ilmi myös semmoinen mielenkiintoinen seikka, että tämä keskustelu ja lähinnä tämä vastustamiskeskustelu ei ole ilkeiden vanhojen setien tavallaan yksinoikeus, vaan itse asiassa siellä on tilastollisesti merkityksetön ero niiden naisten ja miesten välillä jokaisessa kategoriassa. Eli myös neljäsosa naisista oli sitä mieltä, että heillä itsellään ei ole oikeutta siihen aborttiin muuta kuin raiskauksen tai terveyttä uhkaavan tilanteen edessä.
Kiitos tosi paljon kaikille, kun tulitte. Kiitos. Kaikki puolin. Joo. Kiitos. Kiitos.